Tää lähtee. Sitten ollaan Lontoossa. Ja otetaan liikkuvaa digitaalivideokuvaa Camden Townista. Niin. Kuinka kauan me näytään tossa? Se on kuitenkin oli suunnattu ihan päin mäntyjä, mutta... No niin, eteenpäin, kohta loppuu akut. Tää pitäis olla kunnon markkinat. Nää ei kelvannut meille, mennään Portobello-ruodille seuraavaksi. Lontoossa on pitänyt olla enää 2 kerroksia busseja, mutta täällä ollaan ylhäällä. Nyt tulee joku Underground, eli tuubi. Tää tuossa kulmalla olevia noita matkustajia jää alle.